Ykkösellä varmaan liukutaan. Should I go away? No, it's okay. Better if there's someone standing there than an empty room all the time. Hey. Jeesus lapsi syntyi uudelleen.
tuolta rääklippöä. Niinhän tuo sattu. Niinpä tietysti. Pojat, kahville! No, kahvit vai? Jaha. Eikös tää talo emäntä kutotakaan kahville? Siinäpäs on pullat ja kermat ja sokerit ja kahvi. Tää on kahvia. Jos minä Ja pistetään sokeria, toinenkin silleen. vain yksi. No kyllähän se nyt. No, otan pulla. En minä voi tohi No pullaa. kyllähän tuonne nyt yksi pulla vaan. Eikös sillä Piialla olis kotipuolessa hommia, lehmänlypsyä ja semmoista? Vanha emäntä lähetti tuomaan kahvia pojille. 10 kahvit tänä päivänä. No onhan se nyt kahvia joutua. No niin. Tässä muuten jaksa niittää. Hyvä, että tuokaa. Jos kuulet, mikä nyt lähtisit, niin olisit jo 15 yli mulla kotipuolessa hommia tekemässä. Ottakehan pojat lisää. Pip. Kiitti. Vähän siis. Voi. No. Älä nyt. No niin. Mikä? Minä kehtasit niin kahvikuvittiks särkeen. Kyllä maksat seuraavasta Eihän tilistä. enää. Mikä No voi? niin. No noin huono tapaa nyt niin. Jessas. Ota kahvia tuosta. No mitään, yhdestä kuvista. Minun kupista. Ota Ja sokeria. No yksi, okei. Ottakehan pojat vielä. Nyt on käännöpojat sillä tavalla, että kahvi loppu kerta kaikkiaan kesken. Ai loppu se kahvi kesken. Voi, kyllähän se loppu, kun joet koko kannullisi. Minä viivyn korkeintaan 15 minuuttia, ehkä 13, jos oikein ripakasti menen. Haen 2 verroin kahvia. Joo. Ja tuo pullaa kans. Ensi viikolla vasta saat seuraavana tulla. Muistatkin. Minä tuun ihan kohta. Tule. Muista pulla. Pidät kiirettä. Hittaasti vaan. Onko se toi? Joo, että on taas niitä. Joo, kyllä nyt uskon. Olis jo aika. Meillä olisi ilma. Ja paljon mustikoita. Niin, poimitaan. Nyt me kuule poimitaankin. Kotiin täältä. Kato, kun tuolla on paljon edessä. Sinne mä. Hyvä, ei. On hyvä. Mennään takaisin. Tässä. Joo. On kyllä paljon marjoja. Ja niin meheliäkin. Hyvä. Kuule. Kuuletko sinä on toiminen? Se on ukkonen. Niin se varmaan. Kato. En tiedä, onko se joku muu? Jos se on, eikö se ole? Voi olla. Mennään kysymään, onko se näin.
avata tällä ilman muuta. Päivä, täystuhoututtanut. Otetaanpa ihan hyvä asia. Rennosti Näin. sinuutta. Ja ihan sitten hengitellään siinä välillä. Ja... Terve ja onnea, eikä me silivota tämäkin sitten tästä. Mä oon kivulla. Tämä tästä. Tässä mitään. Tässä ollaan lappuja. Ja voi hyvää. Mikä se muuten potilaalla hätä? Oopisuoli on ollut vähän. Mahtaa koskee. Joo. Me ei pitää tyllä käydessä. Tässä on sitten nämä leikkaussaasteet. Hei, eikö sulla ole Vähän parempi. Täällä. Kyllä mä muistin, että se on täällä näin. Tässä on sitten tämä ja sitten sieltä lähtee. paljon? 2 tupla on. Ja sitten henki. Joka väsyttää. No ei, mä sanottavasti. Selvä homma, ei tule. Ja mä muistin, että se on täällä, muistaakseni jossakin on se. Siinä. Ja ei nää nyt koko ajan häirinyt. Minua ei edes yhtään nukuta. Siinä. Oi, se on vähän surullista. Ei. Älä nyt niin. Onko sillä tuolla lääkillä hassuna kertaa? Sulla ei ehkä nyt saa ollenkaan tällainen. Loppu sehän on huumori mies. Sinusta tuntaa nyt. Ilo kaasua, niin. Läpää humalassa, niin. Tämä tästä kysynyt. Ai, tilaa. Ai kun kivasti kirkoseen. Tuli semmoinen mieltä, että jaksaa joulukuvaista. Joo, meillä on jo vaan. Hei. Joo, viikko. Nuh. Voi että. Kumpi sulle on vaattikin tänne? Vaan kuule. Kyllä oikein mainiosti. Pitäisikö meidän vähän putsata suolia? Ja sitten voitais tytölle pätkiä niitä suolia pois, että ne ei vaippa. Vaihde häär! Kaikki kräässä! On vähän Onko tämä nykyään jo lääketteiden ihmeellistä vai mitä saa? Ja suoli solmia! Tytöllä vähän ongelmia. Voisitko kahvia vaikka tähän välitetään ihan vaan? Tarvitko näitä laittaa takaisin, mutta ei oikein. Ei, pistä pois. Mitä? Vieläkin yksi löytyy. Joo, mä kysäsin. Niin te ootte varmaan tässä joulualla syönyt mulla omenoita ja Joo, oma puu kasvattia, kyllä. Joo. Valkoisia puulaita. valkoisia kuulaita, joo. Joo. Ja vähän sitä mä voinkin tuolta. Seuraavassa sommiakin Oikein huono. Se on oikein biodynamisesti viljelty. on vähän ongelmia kyllä myös kaksissa. Vähän on pitäisi olemaan kunnossa. Tyhjältä vaikuttaa. On varmaan. Sitä omisuotti on jo poistunut. Aiotteko te omasta kiinni? Tyhmä. Osaa vähän isompi neula. Siitä kuule. Sutkatappa kunnolla. Ei tähän
sopiva semmonen hengittävä malli edessä. Ylös eikä mitään, näin. Ei saa nousta sitä ylös. Pidätkää sitä mahasta kiinni, ettei kaikki loput tipuse. Kyllä varmaan tuli kerätaloa. Onneksi On kyllä elämäni kunnossa. On niin kevyt olo. Kiitoksia vaan. On se tämä nykylääketie. Se on niin ihme. Missä on leikkaus Nicole? Se on tuolla päin, ihan käytävän perällä ja sitten oli. Älä mene. Kyllä olet hyvä, mutta olis jumalainen. Ei tule sitten kesällä hyvä. Vielä viimeisin. Eihän sattunut. No niin, ja minkä suuruiset oli tarkoitus? Niin, että minkä suuruiset? Isot. Kävisikö saada? Ehkä H. Vähän voi kirpaista. Ja se siitä. No niin sitä ekopiikaa. Ei se kyllä iso on. Vähän ei.
Ennen kuin kohotamme nämä maljat, niin tässä perheen pienimmillä on hieman asiaa. Kun te katsoitte... Ei tarvitse se Pohjanmaan kautta heti tempasta. Pääsemme seuraamaan nimittäin lastentarha-esityksiä tässä ennen tanssijoiden jatkumista ja aatelisto voi myöskin istua siihen. Koulutiessä. Vanha aina muista, ettei koulun käytäviä takata suista. Ettei kynä puutu putoa, ettei kirjat putoa anteeksi, ettei kiltti opettaja syyttä suolta. Niin se on semmoinen. Mutta oikeesti kun jos
järjestys.
oli lapsen, ja pyörässä oli lapsen, ja pyörässä oli hirsi lapsen, kumpa kumpa hei. Ja Akselissa oli mato, ja Akselissa oli mato, ja Akselissa oli hirsi mato, kumpa kumpa hei. Maadolla oli ritset, ja maadolla oli ritset, ja maadolla oli hirsi ritset, kumpa kumpa hei. Ritsi puutos maahan, ja ritsi puutos maahan, ja ritsi puutos maahan, kumpa kumpa hei. Tämä laulu loppu, ja nyt tämä laulu loppu, ja nyt tämä ritsi laulu loppu, kumpa kumpa hei. Masuria maakunnasta kotoisin oleva tanssi. 1700-luvun puolivälissä masurkoili Saksan ja sieltä Ranskaan, josta edelleen 1830-luvulla ennettiin rohkoista. Suomessa masurkkaa tanssittiin ainakin jo 1840-luvulla, mutta vasta 1870-luvun jälkeen se yleistyi ja kansanomaistui. Seuraava esitys eli Masinier kansanomaista masurkkaa monivuotisesta. Thank you.